minuuttia. Hand vetää. Ja vetää hyvin! Mutta loistavasti Kiviä torjuu ja tulee siihen kakkospalloon upeasti. Kaksi Ålandin pelaajaa, mutta nyt pelaa Jessica Kivio kyllä hienosti tuo tilanteen. Mutta oliko pallo? Siihen tulee katkoon hyvin. Hand ohittaa Ikosen ja lähettää pallon. Lähettää pallon suoraan maaliin! Jacqui Hand tekee hienon yksilösuorituksen, ohittaa siinä parikin vastustajaa ja sitten pallo maaliin. Upea tyylinäyte. Jacqui Hand. Jo toinen maali tälle kaudelle ja tosiaan noin 8 ottelussa oli alun perin naisen tarkoitus täällä pelata tuonne kesäkuuhun ja nyt katsotaan sitten toinen maali tälle kaudelle ja vasta 3. ottelu kyseessä. Ja kyllä se toinen maali sieltä kuitenkin tuli. Ulenius tulee vasemmalta, sinne pelataan. Tuleeko tästä Uleniuksen ensimmäinen maali Liigassa? Kyllä tulee! Siinä on todella kliininen viimeistely nuorelta Olivia Uleniukselta. Ei paljon päätä huimaa nämä piirit. Ja näin kun ollaan... Täytyy sanoa, että murhaavasti onnittelut joukkueet tovereiltaan. Tässä vielä tuo tilanne. Jacqui Hand katsoo mitä tekee. Ulenius täysin auki vasemmalla puolella. Yhden kosketuksen ratkaisu menee sieltä Merihämäläisen käsien alta ja tilanne nyt 1-4 ja voitaneen julistaa, että Åland United... Arvostelemaan ja sanomaan, joka tapauksessa tämä kulma tulee jälleen. Pallo pomppii, pysyy kuitenkin edelleen ja uuttaa jälleen palloa sinne keskialueelle. Ei vie, siitä lähtee tämä ottelu. Maalijuhlat alkavat taas tuon edellisen joukkueiden kohtaamisen tavoin. 35. peliminuutti ja maalin tekijänä. Mitä minä siellä nyt sitten lähdin tarjoamaan maalin tekijäksi? Jacqui Hand, siis maalin tekijänä. Hand maalin tekijänä. Ja tästä vielä tuo keskityspallo tulee siitä, että tuonne laitaan Haakströmin. Tulee ja hyvin. Aida Törrönen tulee ja menee takatolpilta vähän ohi. Jacqui Hand pääsee laukomaan ja näin laukoo Jacqui Hand takakulmaan todella. Kakkospallo ajautuu sinne Handille ja Hand on kyllä kliininen viimeistelijä näissä. 4. maali hänelle tälle kaudelle Kansallisen Liigaa ja muistutettakoon, hän siis huhtikuussa vasta tuli. Matkusti Uudesta-Seelannista Mariehamnaan ja 4. maali hänelle ja näin ovat viime ottelut näyttäneet, että Jacqui Hand on kyllä äärimmäisen vaarallinen pelaaja. Aada Törröseltä myös hyvä sisääntulo tässä. Vasempaa kaistaa pitkin vaarallinen pallo maali eteen. Siinä Riikka Lilja juoksee ensimmäistä pallosta ohi, mutta hyvin on Hand haistelee tämän vielä takaa. Kirmaamaan jälleen Jacqui Hand. Hän tulee ohi Kärkkäisen. Handin keskitys tulee loistavasti Ulenius ja tämä on kaunis maali. Kaunis maali Åland Unitedille ja se... PK on hyvä startti tähän toiselle nelivitoselle, on pelkkä muisto vain. Loistava nousu Jacqui Handillä. Kärkkäinen ei pysy Handin perässä, Hand pääsee, saa vasurin vapaaksi. Ja loistava pallo Olivia Uleniukselle. Ja Ulenius iskee tämän illan toisensa ja Kansallisen Liigan uran kolmannensa. Olivia Uleniukselle. Olivia Ulenius nousee boksin. Viime viikolla Ulenius iski 2 maalia. Heti hyvä syöttö ja tämä otteluavausmaali nähdään. Kun vain alle minuutti tätä ottelua on pelattu. Jacqui Hand näyttää olevan maalin tekijä ja se on Handillä kauden 5. osuma. Toisessa ottelussa peräkkäin Åland United iskee ensimmäisellä minuutilla pallon verkkoon. Jacqui Handillä kauden 5. osuma. Ja Ilves ei ehdi koskaan edes oikeastaan palloon tämän ottelun alkuna. Tässä tämä maali vielä uudestaan. Olivia Ulenius pelaa hyvin keskustaan. Siellä on Jacqui Hand. Edelleen hankalaa. Ehkä sitten nyt, koska jälleen lähtee Loferski menemään. Loferski! Ja lukemat 2-2! Nyt tulee komea tasoitusmaali. Åland United tulee jälleen tässä ottelussa tasoihin ja se on
Catherine Loferskin kauden 7. maali. Loferski pääsee nokikkaineen. Åland United pääsee katkoon. Ton Aadasta ja Jacqui Hand tulee tähän pallon röyhkeästi ja tekee Åland Unitedille 2-0. Jacqui Hand on paikalla ja käyttää tämän tilanteen hyväkseen. Aika tällainen nöyrä tuuletus, pieni hymy, mutta se riittää. Jacqui Handin 6. maali tälle kaudelle. Ja Åland United on nyt kyllä vahvassa vireessä. Tästä tulee hieman harha syöttö ja parikin kappaletta. Ja sitten vielä Jacqui Hand iskee siitä lappalaisen edestä. Ottaa yhden askeleen etumatkaa. Chaline ja niin tuossa syöttäjänä totta kai sitten upeasti yleeni. Se tulee puolestaan Åland United ja nyt päästään jo tulemaan sinne boksiin sisälle. Kääntö siihen taustalle ja nyt kyllä tekee Åland United. Tekee sen johtomaalin, kun toisessa päässä ei onnistuta, niin toisessa päässä sitten tehdään. Margarita Sousa pääsee laittamaan pallon tyhjää pömpeliin ja peli on 1-0 vierasjoukkue Åland Unitedille. Kauden 3. maali portugalilaiselle. Ja niin, se klassinen kävi, tästä se nähdään. Ja täytyy sanoa, että erittäin loistavasti pelattu se paikka sinne tyhjään maaliin, kun HJK puolustuskolmikko seuraavat tää palloa. Ja sieltä taustalla ei huomioida, mitä tapahtuu. Siinä vie myös Loferski. Ja Manu kolkko tatsia, Åland United pääsee heti iskemään sen jälkeen. Jacqui Hand nousee nyt vasemmalta laidalta boksiin. Pelaa keskustaan Loferski. Laukoo Åland Unitedin 1-0 johtoon. Emilia Kupsasen heikosta haltuunotosta lähtee tämä tilanne. Jacqui Hand pääsee yhdellä syötöllä täältä vasemmalta laidalta läpi. Hän pelaa keskellekin Loferskille ja Loferski ampuu tämän kauden 10 osumansa tähän tyyliin. Kotuaro tulee vastaan, yrittää peittää mahdollisimman paljon maalia, mutta hän ei siinä kuitenkaan onnistu, vaan Loferskilta viimeistely siinä. Ja pallo tulee siihen etutolpalle vaarallisesti, se jää elämään ja sieltä tulee tämän ottelun toinen maali. 65. peliminuutti on ja katsotaan, kuka siellä nyt maalinteossa lopulta onnistuu. Sen verran oli paljon pelaajia kasassa, että vaikea nähdä, kuka sieltä lopulta se maalin tekijänä lopulta oli. Siinä on Jacqui Handin jalka ainakin tekemässä sitä maalia ja oli, kuka se toinen pelaaja oli. Kyllä se on Jacqui Hand, jolle minä ainakin tuon maalin laittaa. Kuitenkin kiertää ja sen jälkeen hakee. Nyt siellä on toinen laita aivan auki. Ja saako tästä Åland Unitedin jonkin sortin paikan luotua? Sieltä lähtee laukaus ja se menee maaliin. Åland United siirtyy 2-0 johtoon tässä ottelussa. Avautuu aivan mielettömällä määrällä tilaa tuonne toiselle laidalle. Ja sieltä päästään sitten laittamaan Riikka Lilja. Pääsee laittamaan pallon maaliin. 5. maali tämän kauden Suomen Cupissa.